Tänään te pääsette näkemään meidän parvekkeen muodonmuutoksen alusta loppuun saakka. Päästään siis ensimmäistä kertaa ikinä hyödyntää tämmöistä aluetta tässä meidän talossa, mikä on aina iankaikkisesti ollut hyödyntämättä. Tervetuloa mukaan. Let's go! Tältä meidän parveke näyttää tällä hetkellä. Me ollaan asuttu tässä talossa nyt jo yli 3 vuotta ja me ei olla vielä ikinä käytetty tätä parveketta mihinkään. Niin me ajateltiin, että nyt olisi korkea aika laittaa tää kuntoon ja tehdä tästä viihtyisämpi. Siivota tää sisustaa, tuoda tänne jotkut sohvaryhmät. Että voitais istua täällä ja nauttia illoista. Me ollaan tästä vastikään talo maalattu kokonaan valmiiksi ja näille telineille ei ole enää mitään virkaa. Niin mä alan nyt purkamaan näitä telineitä, niin sitten alkaa näyttää paljon avarammalta ja semmoiselta valmiilta tää talo muutenkin. Niin nyt lähtee nää. Nyt me siivotaan tää parveke kaikesta näistä rempparomuista. Täällä on kaikki jäänyt niille sijoilleen, kun remontti loppu. Täällä on kaikkea maalipölyä ja hiontapölyä ja nauloja ja kaikkea. Niin tää pitää imuroida ja varmaan pestä ennen kuin aletaan sitten seuraavaan vaiheeseen. Eli tämän voi viedä. Täällä on näitä. Lapset on nyt saatu nukkumaan. Me päästiin niin hyvin päivällä vauhtiin tässä projektissa, että halutaan jatkaa nyt vielä vähän illalla. Katsotaan, mihin asti päästään. Mutta lattia on tosiaan nyt saanut kuivua rauhassa. Ja seuraavaksi me leikataan siihen tommonen matto. Tämä on siis tuommoista terassimattoa, joka on tarkoitettu ihan terassitiloihin. Meillä on ollut se aikaisemmin tuolla ulkoterassilla, mutta nyt me siirretään se sitten tähän. Katsotaan, miten päin tämä menisi. Olisiko se niinku just... Kela, kun tämä olisi mitotettu just niinku tähän. Olisi tämä liian lyhyt näin päin. Kaikkea mekin tehdään. Se tuntuu välillä, että me ollaan välillä joku siivouspalvelu tai muuttopalvelu tai remonttipalvelu. Nyt me ollaan tämmönen terassimattopalvelu. No sen tää omalle terassille tehdään, kukelleen muulle. Niin. Me mietittiin eka, että oltais hankittu tänne ehkä uudet jotkut parvekekalusteet. Mut sitten meillä on tämmöset vanhat, mitkä on ollut tuolla meidän ulkokalusteina. Ja nyt niitä ei kuitenkaan tarvita enää tässä syksyllä. Niin ajateltiin, että tuodaan nää tähän. Että nää menee ihan hyvin vielä täällä. Katsotaan, miten nää saadaan. Nää on niin isoja nää tuolit. Ei enää niinku mene minne. Ja sit on se pöytäkin vielä. Tässä on meillä tämmönen pöytä. Tästä on hajonnut se pöytälevy. Semmonen lasi. Mä ajattelin, että tähän voisi ehkä tehdä itse semmoisen uuden pöytälevyn, niin tää voisi näyttää paljon kivemmalta, mitä tää aikaisemmin on näyttänyt. Nyt meillä oli muutamia idiksiä, että katsotaan, minkälainen tähän tulisi. Täällä me säilytetään näitä tuolien pehmusteita. Näitä. Mä ajattelin, että tää olisi ihan hyvä olla kans täällä, että saisi säilytettyä niitä edelleen lähellä. Ja sit varovasti nää vaan mennä rikki. Ja sit on niinku joku on lyhyempi, joku on pidempi. Niin. Tää on ehkä vähän hämmentävää tähän laittaa. Yes, very cool. Eli nämä on tämmöiset sään kestävät ulkolamput. Ja näihin pystyy asentamaan hämäräkytkimen, että sit nää syttyy itsestään iltaisin. Se on vähän niinku kutsu meille, että tulkaa juomaan teetä terassille. Jääks toi alas? Pitäisikö täältä laittaa tää toinen puoli nyt pääty kiinni seuraavaksi? Sitten nähdään kuinka paljon siinä on niitä. Tähän näin. Päätettiin, että lopetetaan tältä iltaa tämä projekti ja jatketaan huomenna sit sisustamista.
sen verran paljon kelloa, niin täällä on aika kylmä ja hyppysiä tulee ja valo on loppunut ihan kesken, niin parempi jatkaa huomenna sitten pirteänä. Mä lupasin leipoa porkkana kakkua, että sitten kun toi meidän parvekeprojekti on valmis, niin sitten me juodaan teetä ja syödään porkkana kakkua siellä. Mulla on täällä kaiken värisiä porkkanoita, mutta pitäisi löytää nämä oranssit. Oh! Ennätys! Kato kuinka iso! Tässä on niinku monta porkkanaa samassa. Alko satamaan. Täytyy olla nyt täällä lipan alla piilossa. Kattokaapa tätä lankkua. Tää on vähän alle 26 senttiä leveetä. Ja tää on yli 26 senttiä. Tätä me halutaan. Kato, terve puu. Tää on siis tämmönen telinen lankku, mikä meillä oli tossa telineessä, kun mä purkasin sen. Ja sit kun mä näin tän tämmösen tosi leveän lankun, mä ajattelin, että me voitais hyödyntää ja tehdä semmonen tee se itsevirtys taas tälläkin videolla. Eli mä tarviin 85 senttiä pitkän lankun ja 2 kappaletta. Tuliko siisti jälki? Mä astin kukkakaupasta tämmöset pensaat. Mä en muista tän nimeä, mikä tää oli, mutta mä toivon, että tää on semmonen, mikä tälleen syksyilmojen tullessakin kestää tässä ulkona. Onkohan tää nyt? Voi ei, tää on liian pien ruukku. Kyllä tää vähän aftilt tuntuu. Toivottavasti tää nyt ei oo huonoks tälle. No, katsotaan. Puhuttiin just, että jos pitäisi valita, että mikä elementti on, niin kuin onko ihminen tuuli, vesi, maa vai tuli, niin mä oon kyllä maa-elementti. Mä tykkään niin paljon mullasta ja kävellä paljain varpain ja pistää kädet hiekkaa ja multaa. Sille vähän. Jos tunnistat tämän kasvin, laita kommentti, että mikä tää on ja pitääkö sitä ylipäätään kastella näin paljon. Tää juuttimatto on ollut niin murheenkryyni tuolla sisätiloissa. Siis tää on jo varmaan 2 vuotta vanha ja tästä edelleen irtoo ihan sairaan paljon semmoista silppua. Että niinku ihan kuin olisi joku, en tiedä, joku tosi karvan lähtöaika menossa koko ajan. Mä ajattelin, että tää voisi sopia tänne ulos, niin sit se ei häiritsisi tuolla sisällä enää meitä. Mä kävin eilen illalla pimeällä tuolla poimimassa pihlajanmarjoi. Mä ajattelin mielikuvissani näin upean pihlajanmarjakimpun, mutta tää on jotenkin vähän semmonen köykänen siihen mun mielikuviin nähden, mutta ehkä se sopii tämmöseen syksyteemaa tänne. Sitten tätä pöytää pitää nyt vähän vielä miettiä, kun tää on ihan sairaan iso tänne. Että miten me saadaan nää sohvaryhmät silleen mahtumaan. Voi olla, että me jätettäis tähän sit vaan pelkästään tää sohva ja yksi tuoli, tai sitten pelkästään sohva, koska tää tulee tää parveke olemaan semmonen, mikä on vaan mun ja Tomaksen käytössä, että tää on semmonen meidän kahden rauhallinen paikka. Mä haluaisin, että täällä on semmoista vähän syksyn värejä, eli tämmöistä oranssia ja vihreätä, niin mä ajattelin, että nää vois olla hauskat täällä. Nää on nää meidän vanhat sohvatyynyt. Tässä on tämmönen, mikä tää on? Jumppakeppi. Tämmönen niinku euron maksaa tuolla vai euro 50. Se on kuule luudan varsi. Siis mitä? Luudan varsi. Eikö tää jumppakeppi? Ei, kun se on niinku ihan niinku, siis se on euron oikeesti luudan varsi. Okei. Okay. Niin, sä ostit nää jotain projektia varten ja mä olin silleen, että no eihän me nyt tämmösiä tonne kasvimaalle laiteta, kun tää on niinku hyvä jumppakeppi. Nyt mä keksin, että tämähän voisi olla verhotanko, koska tästä saisi niin viihtyisen tästä tilasta, jos me saatais tähän verhot laitettuu. Tää on vaan vähän hankala tää katto, kun tää on näin lyhyt tästä. Joko me tehdään semmonen tosi lyhyt verhotanko, että pätkästään tää tästä poikki ja laitetaan se tonne kattoon. Tai sitten mä en tiedä, jos tän laittais tänne puolelle.
niin sitten se voisi tavallaan olla koko pituudessaan. Ja se on silti sateen suojassa ja sitten pystyisi tarvittaessa vetää tähän niinku näkösuojan. Joo, toi on hyvä. Hyvä idea? Joo, toi on hyvä. Niin. Mä tykkään. Ja tää jotenkin tulee heti semmonen, niinku, että tää näyttää paljon valmiimmalta, että niinku on tämmönen sisustus täällä. Secret garden. Joo. Mulla on tämmösiä kynttilöitä. Mä oon ihastunut näihin tämmösiä pallokuvioisiin lyhtyihin ja lautasiin ja laseihin ja kaikkiin. Niin. Täällä on ihanat tämmöset vaniljan tuoksuiset kynttilät. Mä ajattelin, että nää vois olla täällä. Ja sit mulla oli vielä toiset kynttilät. Sanokaahan kummasta väristä tykkäätte enemmän. Nää on nyt tän vuoden ostokset. Oho, ihan pölyssä. Missä nää on ollut? Mut joo, tämmösiä okrankeltaisia. Hei, tästä puuttuu kokonaan millä se sytytetään täällä. Sydän, lampa. Sydän. Mut joo, ehkä me sit käytetään näitä, kun tää näyttää vähän vialliselta. Mut nää mä ajattelin, että ois sit tässä pöydän päällä. Thomas on parhaillaan tekemässä tähän jonkunlaista pöytäratkaisua. Voitais mennä kattoo, että mitä tuolla tapahtuu. Ainakin sieltä kuuluu koneellista ääntä, niin jotain se siellä puuhastelee. Löytyhän tää sydänkii tuolta. Se oli jäänyt tonne pussin pohjalle. Mutta tämmönen lyhty on ollut meillä käyttämättömänä siis varmaan 5 vuotta. Mä oon saanut tän joulupukilta ja tätä ei ole oikeastaan ikinä käytetty, kun tälle ei ole löytynyt paikkaa. Tää on pyörin meidän olohuoneessa ja välillä takkahuoneessa, mutta tätä ei ole oikeastaan ikinä päästy kunnolla käyttämään. Niin nyt mä ajattelin, että tää on se oikea tila tälle. Tän voi joko laittaa maahan tai sitten pystyy ripustamaan jonnekin, niin täältä olisi niin, kuin niin nätti. Katsotaan tälle vielä hyvä paikka vähän ajan päästä, niin sitten laitetaan tää kiinni. Näitä ei ehkä kannata säilyttää täällä ulkona, mutta nämä nyt kuuluu oleellisena osana tähän. Sitten kun laitetaan tää valmiiksi tää sisustus. Nämä on siis tämmöstä superpehmosta ja lämmintä huopaa. Niin, sitten on yksi kukkanen vielä. Piti äitille laittaa viestiä. Mun äiti on siis niin puutarha-ihminen ja tietää kaikki kukkaset. Niin laitoin viestiä, että mikä olisi semmonen nätti syksykukka. Semmonen niin näyttävän näköinen ja semmonen, mikä pärjäisi vielä tälle, jos on viileämmät kelit. Niin sen nimi oli pallokrysanteemi. Pallokrysanteemi. Mä näytän. Tämmönen. Ei ole mikään kauhean hyvän tuoksunen mun mielestä, mutta ihan nätti ja iso. Ja toivottavasti tää aukeaa vielä enemmän. Nyt on vasta muutama kukkanen auennut. Niin tää tulisi jonnekin tänne. Mä sain sanoa, että mulla on ihan liikaa näitä koreja, mutta taas me tarvitaan yhtä koria. Koska tää ei ole niin nätti tälleen yksikseen, niin tää voisi mennä tänne sisälle. Eikö se ole heti paljon valmiimman näköinen? Tää me ainakin halutaan piiloa, et se ei jää tähän roikkumaan. Niin mä laitan tällaisia, mulla on tämmösiä, miksikä näitä sanotaan, pieniä B-kirjaimia. Muovijuttuja, missä on naula, joka sit niinku hakataan tänne, niin sit se... Muovikoukku. Onko se muovikoukku? Miksi tää juttu on venähtänyt 3. päivälle on yksinkertainen? Me tehdään asioita Titan kanssa yhdessä vain silloin, kun lapset nukkuu. Se on joko illalla just ennen kuin mennään nukkumaan tai päivällä. Ja nyt on päivä, niin nyt meillä on tehokasta 45 minuuttia aikaa tehdä tätä hommaa taas. Kaikki on niin hidasta nykyään. Eli tää tulee tänne. Näin. Onko hyvä? Noin. Nyt se ei tuuli heitä sitä pois. Noin. Jes, nyt se on ihan varma, että tää ei tipu ja ei ole lasin sirpaleita pitkin varpaan välejä, niin
nyt mulla on rauha. Koska mä tuun katsoa tätä, kun tuuli puhaltaa tätä, niin mä oon silleen, niin nyt mä voin huoletta katsoa, kun se heiluu tää tuulessa, niin se ei tipu. Kattokaa, miten hienot näistä tuli. Mikä on makea. Kato, kun hieno. Sitten täytyy vaan katsoa oikein etäisyys tälle. Siis toi on ihan liian hieno tänne tilaa. Eikö se oo? Tää on niinku semmonen, että mä haluaisin olla huoneeseen. Niin, mietin ihan samaa. Niin. Eikö se oo? Kelaa, me ei ikinä tajuttaisi tehdä tällaisia juttuja, kun ei sitä niinku aina vähättele jotenkin itseä. Ei, täytyy kaupasta käydä ostaa joku makee massiivipuupöytä, niin tässä me ollaan vaan tää itse tehty. Niin tää hieno tämmönen massiivi leveä lankku piilottaa kaiken tän niinku, mun mielestä tää kaikki on semmoista niinku sekundaa. Mut sen niinku yhdessä tumma ja tämä, niin se saattaa näyttää erittäin niinku laadukkaalta. Vähän mulla on tikkuja tässä tai tossa, niin otetaan ne vähän pois. No mitä oot mieltä? Pitäisikö tää petsata tummaks vai pidetäänkö me tällaisena vaaleena tää? Ja sit pyöräytetään vielä eri suuntiin. Okei. Yes. Laitetaan tähän loppuun vielä muutamat kuvituskuvat siitä, että miltä tämä näytti tämä parveke ennen tätä muodonmuutosta. Eli silloin, kun aloitettiin tämä projekti 2 päivää sitten, mitä siitä on aikaa. Ja sitten laitetaan tähän nyt sitten, että miltä tämä näyttää valmiina, minkälainen tästä tuli. On kyllä nämä tunnelmavalot. Vitsi, nämä luo tähän tämmöisen, että me oltaisiin ulkomailla. Tai mulla on vähän semmoinen tunne, että on niin erilainen kuin meidän muu koti, että me oltaisiin nyt hotellissa jotenkin. Tää tunnelmavalo täällä ja voidaan sit niinku nauttia tässä ulkona. Vähän niinku mökillä. Niin, mökillä. Joo. Kiitos, kun katsoitte tämän meidän parvekkeen muodonmuutoksen ja me nähdään seuraavalla videolla. Moikka! Moikka! Aikaisemmin.